Tarvitaanko teatteria? Tätä kysyvät itseltään tuhannet teatteriin pettyneet ammattilaiset ja miljoonat teatteriin väsyneet katsojat. Mihin teatteria tarvitaan? Aikana, jolloin näyttämö on yhdentekevä verrattuna todellisen elämän tragedioihin, joita maissa ja kaupungeissa esitetään. Mitä teatteri meille antaa? Teatterisalien kultakoristeisia parvia ja aitioita, samettiistuimia, likaisia sermejä, näyttelijöiden koulutettuja ääniä. Tai päinvastoin jotain aivan muuta, mudalla ja verellä tahrattuja mustia laatikoita, täynnä raivoavia alastomia kehoja. Mitä teatteri voi meille sanoa? Kaiken. Teatteri voi sanoa kaiken. Miten jumalat asustavat taivaissa ja vangit nääntyvät luolissaan maan alla. Miten intohimo ylentää ja rakkaus tuhoaa. Ja miten kukaan tässä maailmassa ei tarvitse hyvää ihmistä. Miten petollisuus hallitsee ja miten ihmiset elävät huoneistoissaan samaan aikaan, kun lapset nääntyvät pakolaisleireillä. Ja miten heidän kaikkien täytyy palata takaisin autiomaahan. Ja miten ihmiset päivästä toiseen joutuvat eroon rakkaistaan. Teatteri voi kertoa kaiken. Teatteri on aina ollut ja tulee aina olemaan. Varsinkin viimeiset 50-70 vuotta teatteri on ollut erityisen tarpeellinen. Kaikesta julkisesta taiteesta vain teatteri antaa meille sanan suusta suuhun, katseen silmästä silmään ja eleen kädestä käteen ja kehosta kehoon. Teatteri ei tarvitse välikappaletta toimijakseen ihmisten keskuudessa. Se muodostaa kaikkein läpinäkyvimmän osan valoa. Se ei kuulu etelään tai pohjoiseen, itään tai länteen. Se on itse valo, joka valaisee maailmaa jokaiselta neljältä kolkalta. Sen voi välittömästi tunnistaa jokainen ihminen, joko vihamielisenä tai suopeana sitä kohtaan. Tarvitsemme monenlaisia teattereita. Mielestäni silti kaikista mahdollisista teatterimuodoista juuri nyt tarvitaan eniten teatteria sen arkaisimmassa muodossa. Rituaalisia teatterimuotoja ei pitäisi keinotekoisesti asettaa vastatusten sivistyneiden maiden teatterin kanssa. Maallistunut kulttuuri köyhtyy sisällöllisesti. Niin kutsuttu kulttuuriinformaatio korvaa vähitellen sisällöt ja niiden kohtaamisen. Mutta näen silti selkeästi. Teatterin ovet ovat auki. Vapaa sisäänpääsy kaikille. Ei tee kaikki laitteet ja tietokoneet. Menkää teatteriin, täyttäkää rivit permannolta parvelle. Kuunnelkaa sanaa ja katsokaa eläviä ihmisiä. Edessänne on teatteria. Älkää laiminlyökö tai hukatko sitä kiireisessä elämässänne. Tarvitsemme kaikenlaista teatteria. On vain yhdenlaista teatteria, jota kukaan ei tarvitse. Poliittisten pelien, poliittisten hiirenloukkujen, poliitikkojen ja politiikan teatteria. Ei tarvita yksilöiden tai yhteisöjen päivittäisen terrorin teatteria. Ei ruumiiden, veristen katujen ja aukioiden teatteria maalla ja kaupungeissa. Ei uskontojen ja etnisten ryhmien välisten yhteenottojen teatteria. Anatoli Vasiljev.